Terve. Hyvin pikainen ruokapäivitys, tai siis päivitys ja päivitysmainos, mausten mainos. Tässä Kalpan peliä seuraan juuri erätauko menossa ja hyvä aika tehdä tämmöinen pikavideo. Sriracha-kastikkeesta on monesti ollut täällä YouTubessa puhetta ja tämä purkki alkaa olla jo lopuillaan, mutta minä olen löytänyt kaikista parhaan keinon käyttää tätä ja se on ihan perinteinen suomalainen arkiruoka, nimittäin makkarakeitto. Maustaa aivan tajuttoman hyvin, kun sitä silleen sopivasti oman maan mukaan osaa käyttää, niin aivan mielettömän hyvää makkarasoppaa tulee, kun maustaa sen tämmöisellä tuotteella. Voin vain suositella lämpimästi.